Hei tyttö! Seis! Sulla on niin kallis että saisikos pesä? En mä mitenkään toimintakyvytön, vaikka hoive. No et tietenkään. Sitten lähden tästä Sepollo ja Seppo. Panna mua perseen Seppo. Ja mä panna sitä kalistoon. Ja sä voit panna Sepollo munaa. Vai? Ja missäköhän kohtaa? Mä vaan haluan lapsien tekoon. Suihkussa. Okei. Tai kylpyammeessa. Tai makuuhuoneessa. No ihan hyvin. Niin, että kaikki pahat olot ne on menneet ja ihana seksi odottaa. Suoraan laitella kaupalla. Takahuoneessa. Vähän. Et kai sä nyt ajat pervoja kotiin. Nossimaa. Miten kaikilla tuntuu nyt olevan joku mielipide siitä, että mitä tällä hoiveessa pitäisi tehdä? Anna nyt. Kyllä mä tiedän, mutta ärsyttää, kun tää ei loppupeleissä kuulu kellekään muulle kuin mulle. Ai minä vai? No voit kertoa sille, että mä aion pitää tällä hoiveen, että voi lakata huolehtimasta. Siis sä aiot raiskata Kari. Ja mä haluaisin kertoa sille, mutta aina kun me nähdään, niin mä vaan riidellään ja mä en jaksa pitää sellaista.